NW on the beat. Shanti, kita ke villa tuang ina vabranti, wakin nama yang kan inte vanilla chue, smoky vodka ganas terasa manchue, aku sini demata papanane, aku hetapak api ba alane, katakan nasibia ekai maru wenne, kada gena misine madu wenne, mama sabe ine eka make monster, film eka make make tamai poster, isterdan kau villa kan counter, William dalla ardan border, chain panna kene dei balla batte mullu alla vanna per mulle punci porelle irla vanne basso tenne che terra amuwe kohegi apna votine da hatare anuwe rata pilli pakke town ne kamate karkine gasse ko kada barakille ne ambarne tata bahadili possible ne alla benne bantardanna kollo tikka daldar ballin alla benne Si bahina lansi kääni sudu maltaati apegini ja visupra koppia silti vota suluen pähätua kun teke prourti kamavaneina kahla viljantala piirellä maarajaata rupeni ave mamane kiemetusta ja oli smoki oda lain pelaa turrilla sen aina sen kanalla nome ulon rannalla api jakkuuta kukku peue kokku pennalla tulada kanti tämme vatto paino vatte mallilla lämpetti hantenu kirja kuppala topita lakeja vanava malkaanti puja vennalla tollo maalu vanna pompa jakada mormu kaapalle peena tulin kamia tola godak charita aakase täällä vahalla aave nää tuolla vaaranne naasume kääni nämillä koskiali vatatunne kuupakkee kalma väkilä mäkä valia vataarevehillä muutama mani äänäku kona sellamme vara vaakevendalla hanje häkin mama pälue ilmanaalta vaatetekla perävärätit kanan palalla tuussana marta